Ja tämän tiistaipäivän lähetyksessä nyt sitten käymme tämän keskikoulun, siis silloisen oppikoulun 5 ensimmäistä luokkaa loppuun. Ja huomisesta eteenpäin alammekin muistella aivan toisenlaisia asioita sieltä lapsuudesta ja nuoruudesta. Syksyisin ja keväisin kuljimme kouluun pyörillä. Meitä oli yleensä Annikki, sisko, Anneli, serkku ja minä. Joskus tulin kotiin Ansamäen Jyrin kanssa tai sitten Salmijärven tyttöjen. Talviaamuina pääsimme Kalle-sedän kyydissä. Korvaukseksi yritimme muistaa Kallea ainakin nimipäivänä tammikuussa. Kerran kirjoitimme äidin kanssa oikein runon, jonka annoimme rahakuoren kanssa Kallenpäivä aamuna. Kuulehan nyt sitä Kalle, suuntaas bensa-asemalle. Osta tankkiin litra 2 nimipäivän kunniaksi. Kun isä jäi eläkkeelle, hänkin alkoi kuljettaa meitä. Isä haki yleensä aina ensimmäisenä Annelin. Meidän oli seurattava ikkunasta, milloin autonvalot näkyivät Holmanmäen päällä. Siinä vaiheessa täytyi laittaa takki päälle ja mennä ulos valmiiksi. Joskus isä yllätti meidät. Hän olikin yhtäkkiä aivan meidän kohdalla auton kanssa. Emme olleet nähneet valoja ollenkaan. Kun kysyimme isältä, miten se oli mahdollista, hän vastasi, näin talvisorassa ajettiin. Siitä tulikin meille sanonta, isä leikkii taas talvisotaa, kun hän ajoi ilman valoja pimeässä. Karkkilan yhteiskoulu sai kielistudion melko aikaisin. Annikki sisko kertoi joskus Simpan, eli Simo Merneen, kielilaboratoriosta, jonka ensimmäinen versio oli koulun kirjastossa uuden osan yläkerrassa. Siellä ilmeisesti pystyttiin tekemään jonkinlaisia kuulunymmärtämisharjoituksia jo ennen varsinaista kielistudiota, joka rakennettiin samaan kerrokseen kesällä 1972. Aluksi se oli 2-osainen. Etuosassa oli varsinainen kielistudio ja takaosassa toinen puoli luokasta teki kirjallisia harjoituksia sillä aikaa, kun toinen puoli oli kielistudioharjoituksissa. Meille kielistudio oli siis itsestäänselvyys ja arkipäivää keskikoulun viimeisillä luokalla. Emmehän me voineet tietää, että näin ei ollut vielä kovinkaan monessa koulussa Suomessa. Luulen, että Karkkilan yhteiskoulun kielimyönteisyys oli paljon kielten opettajien ja rehtorin ansiota. Lukiossa kaikki kielilinjalaiset lukivat saksaa ja ranskaa, mikä oli osoituksena siitä, että kieliin haluttiin satsata. Koska meillä oli 4 vierasta kieltä, emme opiskelleet lukiossa ollenkaan kemiaa emmekä fysiikkaa. Se taas oli minulle pelastus, koska niihin en koko keskikouluaikana päässyt oikein sisälle. Minun lukioaikanani Karkkilassa aloitettiin myös venäjän opetus. No palataan vielä sitten sinne keskikoulun viimeiselle luokalle, eli mitenkä tämä keskikoulu sitten lopetettiin. Keskikoulun viimeisen vuoden luokkamme asusti uuden koulurakennuksen yläkerrassa. Luokassa oli edelleen yli 40 oppilasta, vuosikertomuksen mukaan 43. Siihen aikaan jotkut oppilaat kävivät 5. luokan uudelleen saadakseen paremman keskikoulun päästötodistuksen. Meidän luokkaan tuli ainakin 4 uutta tyttöä. He eivät olleet tottuneet meininkiimme, joka oli kieroutunut kaikkien niiden alkuvuosien aikana. Näillä 4 tytöllä oli sellainen aikomus, että hehän parantavat meidän luokkahengen hetkessä. Eiväthän he siinä onnistuneet, mutta heidän ansiostaan luokastamme otettiin esiin epäkohtia luokanvalvojan kanssa. Esimerkiksi tuntihäiriötilanteita selviteltiin. Mielestäni meidän luokka säilyi koko keskikouluajan yhtä villinä. 5. luokan keväällä teimme luokkaretken Porvooseen. Menimme Helsingistä Runebergin laivalla. Matkalla pelasimme pullonpyöritystä laivalla. Olimme niin lapsellisia, että totuus vai tehtäväleikki oli meidän mielestä sopivaa ohjelmaa tällaiselle retkelle. Porvoossa kävimme tutustumassa ainakin kirkkoon ja Runebergin kotiin.